kun me lähdetään matkalle, kun me ylitetään tavallaan tämä arjen raja, me siirrytään samalla toiseen olotilaan. Ja sen toisessa olotilassa me koetaan asioita toisella tavalla kuin arjessa. Me ollaan vapaita kaikesta tämmöistä, mikä rajoittaa meitä. Suomalaiset ovat innokkaita vapaa-ajan matkailijoita. Tänä päivänä Suomesta tehdään lähes 1 miljoona matkaa vuosittain eri puolille maailmaa. Lomamatkailu yleistyi Suomessa kuitenkin vasta sotien jälkeen. Sodan jälkeen niin Suomihan oli vaikeassa tilanteessa siinä, että me tarvittiin viisumi joka maahan, mihin mentiin, ja oli erittäin ankara valuuttasäännöstely. Eli se 50-luku oli vielä semmoista, että ei kovin paljon käyty missään. Silloin kun Suomessa avattiin ikkunat tuonne seuramatkailun maailmaan 50-luvulta, 60-luvulta alkaen, niin opettajat oli varmasti etunenässä, koska opettajilla oli pitkät kesälomat ja he opettivat aineita, johon kuului sitten tämmöinen yleissivistyshistorian taju ja kaikenlaisia oppiaineita, jossa se oli hyvä. Autojen kiireisiä pyöriä, asfaltin kopinaa, tungosta ja tyrkintää. Kukapa ei tästä ympäristöstä kaipaisi suviseen luontoon, välkkyvien vesien partaille, auringon alle. Saadakseen lyhyeltä lomaltaan täyden virkistyksen valitsevat yhä useammat lomakohteekseen jonkin etelän maan, jossa sentään varmemmin on aurinko ja lämmintä kuin täällä Pohjantähden alla. Matkatoimisto antaa asiantuntevaa apua ja vapauttaa monesta järjestelyvaivasta. Näissä matkatoimistoissa yhä enemmän kävi ihmisiä, jotka kertoivat, että haluttaisiin lähteä jonnekin. Niin ei niillä ollut vielä semmoista tuotanto-osaamista eikä niitä suhteita, mitä hotelleihin ja eri maiden bussimatkajärjestäjiin ja lentoyhtiöihin, että pystyi järjestämään, niin ne keksi tämän idean, että tehdään yhteinen tuotantoyhtiö. Aurinkomatkat aloitti toimintansa vuonna 1963 ja Aurinkomatkat lähti tuottamaan matkoja noin tusinalle matkatoimistoja, että heillä olisi myytävää. Liikeidea perustuu valmismatkan tuotantoon. Kuljetusten, majoitukseen, ruokailun ja eri matkaelämysten keräämiseen valmiiksi paketiksi. Se on itse asiassa aika moderni tuote, jos ajatellaan siihen aikaan, että asiakkaan ei tavallaan tarvinnut enää tehdä mitään. Kilpailu on alusta alkaen kovaa, koska uusi matkailuelinkeino ei saa ajalle tyypillistä suojaa kansainväliseltä kilpailulta. Suomessahan hirveän monet eri elinkeinoalueet oli luvanvaraisia tai lisenssejä ja suojattiin kotimaista teollisuutta tai kauppaa. Mä luulen, että viranomainen ei siihen aikaan ajatellut, että tämä olisi mikään liiketoiminta, mistä voi leipänsä saada, niin tätä ei koskaan suojattu. Se olikohan sitten edelläkävijä kuitenkin täällä, kun se ei koskaan päässyt säätelyn piiriin. Tai antoi syntyä ja sai syntyä näitä kilpailijoita, ja ne kilpailijat ensin alkuvaiheessa ne oli kotimaista kilpailua. Ja sitten oli myöskin oli skandinaaviset kilpailijat, Sädeborg, Spies ja tämmöiset oli siinä. Kilpailu pakottaa matkanjärjestäjää kehittämään palveluja kansainväliselle tasolle alusta alkaen. Suomalaisten matkustusinto kasvaa nopeassa tahdissa, mutta matkailijoiden vaatimaton kielitaito asettaa aivan omat vaatimuksensa alan elinkeinolle. Aluksi ihmisillä ei välttämättä 50-, 60-, 70-luvulla ensikertalaisilla ollut kielitaitoa, että olisi selvinnyt siellä paikallisissa olosuhteissa, eikä ollut mitään seuramatka-rutiineja. Silloin opas oli varmasti se äitihahmo, jota kysyttiin kaikki, johon kohdistui paljon odotuksia, joka oli sen seurueen keskipiste. Silloin kun mä oon aloittanut nämä työt, niin joskus 60-luvulla oli paljon sit ihmisiä, jotka ei ole koskaan opiskellut mitään. Sen ymmärsi tietysti ja näin on. Ja sen takia me oltiin sitten siellä, että yritettiin sinne sitten auttaa sen kun kerkis.
Nämä vanhimmat oppaat, niin ne oli valittu melkein kielitaidon perusteella, että siellä oli iso osa oli kielimaistereita, jotka puhuu romanisia kieliä ja saksaa ja muita kieliä, joita tarvittiin sitten tuolla Välimeren alueella. Ja auttoi sitten ihmisiä selviytyä siellä kohteessa ja käänsi ruokalistoja ja hoiti käytännön asioita. Ja sen lisäksi sitten tietysti siellä järjestettiin kiertoajeluita. Saaren historia on vaiherikas. Alkuasukas heimo, Talajot heimo puolusti saartaan. Jo 60-luvulla aurinkomatkojen laaja valikoima ulottuu Euroopan pääkaupungeista aina Gambiaan asti. Ja rantalomille lennetään Bulgariaan, Majorkalle ja Roodokselle. Itse mä varsinaisesti katsoisin, että se tässä muodossa, kun se seuramatkailu nyt on, eli valmis matkustus, niin se on vasta siinä 68-69 paikkeilla päässyt vauhtiin, ja silloin se lähti kehittymään. Uutta vauhtia saadaan, kun Finnair hankkii Super Caravelle ja DC-8-koneet, joihin mahtuu yli 100 matkustajaa. Tämä mahdollistaa ensimmäistä kertaa suorat lennot etelän lämpöön. Teillä on loistava tarjoilu. Tämä on Finnair Caravelle. Olemmeko jo perillä? Tämä on Finnair Caravelle. Siirtykää tekin sinivalkoiseen suihkuliikenteeseen. Näin nopeasti. Näin herkullisesti. Näin varmasti. Niihin mahtuu enemmän ja ne tuli taloudellisesti istuinhinnat halvemmaksi. Se pudotti sen koko paketin hintaa ja sitten samaan aikaan Suomessa alkoi elintaso nousta. Ihmisille jäi vähän ylimääräistä rahaa. Et voi sanoa, että kyllä 70-luvulla eräänlainen elintason mitta oli se, että kertoo, että on käynyt ulkomailla lomalla. Uudet kulkuvälineet räjäyttävät alan kilpailun. Suomalaisen matkailualan mediakuningas Kalevi Keihänen nostaa keihäsmatkat lööppeihin ja suomalaiset sankoin joukoin ilmaan. Härmäjätkät ovat lomaretkeilyllä. Oy seiväsmatkat kaiken hoitaa kyllä. Siellä ruohokasva ei, minne matkareitti vei. Kyllä Keihänen ilman muuta synnytti tätä koko kansan matkustusta. Että oli se ilman muuta semmoinen impulssi, joka synnytti matkustusta, joka on sitten kasvanut siitä voimakkaasti. Sinisilmä punavorsti, kullan keltatukka. Palma de Mallorca oli kyllä se ensimmäinen oikeastaan, mihin lähdettiin sankoin joukoon, koska Kalevi Keihänen oli hinnoitelun hinnat siihen malliin, että siitä on melkein kuka tahansa pääsi lähtemään sitten. Mainos oli hyvin rempseitä, että hei, nyt kun lähdetään, kun nyt ei kukaan tunne sua, se voit olla aivan miten tahansa ja voit naukkailla vaikka vähän alkoholia, liköriä tuosta ja konnakkia ja sillä tavalla sitten mukavia retkiä ja niin edespäin. Kalevi Keihäsellä oli helikopteria ja kanifarmia ja Kihniön kipakkaa ja kaikkea tämmöistä ja suuria haaveita ja osa toteutui ja suurin osa sitten valitettavasti häipyi. Täällä melkein ilmaista sajanon juomaa. Kaikki hymyilee, kun härmäläisen huomaa. Se oli pakko näyttää, että minä poika Kihniöstä, minä näytän ja hankin 2 konetta. Mutta siinä oli hirveän huono onni siinä. He hankki 2 konetta, todennäköisesti vuokrakoneet, jotka oli edellisen polven koneita ja niiden polttoainekustannukset, niiden DC-kone oli noin 30% korkeammat kuin Finnairin koneella. Ensimmäinen öljykriisi tuli silloin. Keihäsen taru jää lyhyeksi. Tappiolla myydyt matkat ja surulliset konehankinnat ajavat yrityksen konkurssiin, kun öljyhinta 70-luvun puolivälissä kipuaa korkeuksiin. Mutta suomalaisten matkakuume on tullut jäädäkseen, vaikka matkustusta pidetään yleisesti vieläkin turmiollisena. Tämä on tavallaan tämmöinen jännittävä murros siitä, että jarrutetaan, tai tavallaan se yhteisö tuomitsee, että toi nyt on turhaa ja joutavaa. Ja sitten joku pioneeri jostain Kaustisen Salonkylästä tai jostain lähti ja tuli tyytyväisenä ruskeana Majorkalta takaisin. Sitten yhtäkkiä tämä tauti leviää pikkuhiljaa. Sitten se pato murtuu ja sittenkin kaikki lähtee reissuun.
Seuramatkoilla yhteiskuntaluokat sekoittuvat ja myös perinteiset sosiaaliset muurit murtuvat. Täällä pääsee todellinen luonne näkyviin. Sanoisin pitkän kokemukseni perusteella, kun olen työnantajana joutunut kosketuksiin suomalaisen kansanmiehen kanssa, että luonnetta on, mutta ei ole sivistystä. Sääliksi vaan käy. Joo, mutta moni kadehtii, kun kaverilla on sentään hauskaa. Itse asiassa voitaisiin niin verrata suomalaisten tämmöisen demokratisoituneen lomamatkailuhistoriaa siihen, kun aikoinaan kotitilalla niin päästettiin lehmät kesälaitumille. Et siinä alussa, kun on pitkä talvi takana, ei ole päässyt mihinkään, ovet avataan, aurinko paistaa vihreätä ruohoa, niin sitten siellä niin hypitään, pompitaan, syödään liikaa ruohoa, niin kaikkea, niin se on se kauhea ahmiminen päällä. Sitten menee muutama päivä, niin se tasaantuu. Sitten tulee ihan normaali, että nautitaan hyvästä ruohosta ja kirmaillaan pikkasen niin rauhallisesti, mutta ei enää ylilyöntejä. Silloin kun mä tein itse väitöskirjaa tuosta suomalaisesta etelämatkailusta, niin mä katsoin silloin muutamaan otteeseen tuon loman. Ja aina välillä tuli epätoivoinen tunne, että minkä ihmeen takia mä tästä väännän jotain, kun Risto Jarva on sanonut kaiken oleellisen. Suomalaisten yksi kaikkien aikojen katsotuin elokuva on Risto Jarvan Loma, joka kuvattiin Roodoksella vuonna 1976. Aurinkomatkojen opas Pirkko Arttio sai elokuvan kuvauksissa esittää itseään. Onko se niin vaarallista lomallahan nyt Kun eihän mulla nyt mikään maailman suurin rooli ollut siinä sillä tavalla, mutta mähän tein niin kuin lomassa sitä työtä, mitä mä teen niin kuin muutenkin. Elokuva käsittelee onnen tavoittelua lomamiljöössä. I mean, two well-educated biters of reindeers from free Finland. Siis ihmiset, niistä suurin osa kaikki halus olla jotakin muuta. Ja kun ne tulee sinne niin kun, ja sitten aletaan kertoa aamiaispöydässä ensimmäisenä aamuna aletaan kertoa sitä, että no mikä sä oot, joo no mä oon lääkäri. Sitten johtajan tautia vähän parantelemaan. Tarvitsee se lääkärikin joskus lomaa. Eli se oli sitä, niiden oman, oli tajunnut mun mielestä sen oman pahan olonsa. Et ne ei voinut hyvin niin jo siellä Suomessa, ne oma elinympäristö. Ja sitten ne ajattelit tämmöisellä jutulla, että yritetään olla jotakin muuta. Herra hyvä. Ei mikään herra, vaan helvetin hyvä duunari. Kari. Valma. No ei sitä ihmisen pidä hävetä, vaikkei me niitä yhteiskunnan raja-aitoja pystytäkään kaatamaan. Supinen. Sitten kun alkoi olla mahdollisuutta, rahaa ja aikaa myös työväestöllä ja tehdastyöläisillä, niin silloin hekin lähtivät matkalle ja sitten syntyi tämä toinen toisiaan vähän pitkin nenänvartta katsominen, koska ne tyylit olivat niin erilaiset. Italian salaa. Ja sitten ranskalaiset perunat. Suomalaisten perunat. Tehdastyöläiset pääsivät nauttimaan vuosilomista etelän lämmössä parantuneen elintason ansiosta. Mutta maanviljelijöille avautuu vasta 70-luvulla lomituspalvelun myötä mahdollisuus vapaa-aikaan poissa maatilalta. Se oli varmasti iso juttu päästä maaseudulta sitten seuramatkalle silloin harvoin, kun sinne päästiin. Ja sieltä varmaan kumpuavat sitten tällaiset stereotypiat turisteista, mitä me vieläkin pidetään hengissä. Että turisti on jotenkin naivi ja tyhmä siinä uteliaisuudessaan ja siinä ensikertalaisuudessaan. Kun ajattelee sitten sitä vähän tarkemmin, niin meidän pitäisi kaikkien olla varmaan kateellisia näille 60-luvun maalta lähteville maanviljelijäpariskunnille, jotka ovat kokeneet aika rankkoja asioita elämässään ja nyt pääsevät ensimmäisen kerran ehkä tuonne lämpöön ja loman maailmaan, jossa voi kokea olevansa vapaana ja irti niistä arjen vaatimuksista ja jossa ruoka ja juoma ja ilma ja vesi ja hiekka ja kaikki on niin sellaista rentouttavaa. Voitaisiin olla kateellisia heille sen takia, että he kokivat sen ensimmäisen kerran. Ja se ensimmäinen kerta, kun se lentokone laskeutuu sinne etelään, niin sehän on sellainen, että me kaikki varmaan muistetaan se, että kyllä se tuntuu.
ja työtä kovin. Säästin ahkeroin, sain viihtyisän bungalovin Las Palmasissa. Niin kauas kuin silmä kantaa, merta nähdä voin. Käyn päivisin hiekkarantaa Las Palmasissa. Jos suomalaiset haluaa lämpöön ja rakkauteen ja läheisyyteen, niin he suuntaa etelään. Suomalaisten seuramatkoilla ne oli ne possujuhlat. Ja sinne mentiin sitten busseilla ja siellä oli iloinen tunnelma suomalaisten kesken jo siellä bussissa. Ja sitten kun päästiin paikan päälle, niin siellähän sitten ennemmin tai myöhemmin tanssittiin pöydillä ja palatessa laulettiin sitten Kotimaani ompi Suomi ja yhteislaulua ja koettiin tämmöisiä valtavia suomalaiselämyksiä. Kotimaani ompi Suomi, Suomi armas synnyinmaa, siellä niitä laulettiin, kun tultiin retkiltä tuolta, ei mennyt joka retkiltä, mutta tämmöiset sanotaan tiltajuhlista, missä oli vähän pidempi ajomatka, niin kuin meillä täällä Roodoksella, kun me käytiin lammasjuhlina, niin sieltä koroteltiin niin kuin 2,5 tuntia ja muuta. Ja mä olin kokenut sen, että hiffannut, että jos mä laulatan niitä ihmisiä, niin ei ne rupea nuokkuu siellä, koska kyllä se nyt viinikin oli juotu. Niin ne ei rupea nuokkumaan siellä ja sitten alkaa tulla niin kuin nämä huonot olot ja muuta, koska tie oli siis tällaista. Suomalaisten seuramatkailu ja lomamatkailu perustui oikeastaan pikemminkin sille, että me tutustuttiin omaan kulttuuriimme matkustamalla kuin tutustuttaisiin siihen vierailtavaan kulttuuriin, koska siellä huomattiin, kun ensimmäistä kertaa mentiin vieraiseen paikkaan, niin huomattiin päällimmäisenä se, että meillä ei tehdä näin, että meillä on toisenlaista. Eli tavallaan tajuttiin sitä kautta se, että minkälaista se meidän arkemme ja elämämme Suomessa on. Ja tämä oli tietysti hieno asia siinä mielessä, että se valpastutti suomalaisia kyseenalaistamaan oman arkensa ja ihmissuhteidensa itsestäänselvyyksiä. Moni meistä täällä ikään kuin irtoaa itsestään, muuttuu toiseksi, tulee omaksi toiveminäkseen. Kunpa edes hiukkanen siitä säilyisi jäljellä, elähdyttäisi persoonallisuuksiamme kotona Suomessa. Vaikka Välimeren Roodoksella ravintoloitsijat puhuvat jo suomeakin, uusissa Kaakkois-Aasian kohteissa ollaan vielä turismin alkulähteillä. Kun me aloitettiin Thaimaa 74, Pattajasta ei voinut saada yhteyttä ulkomaailmaan. Bangkokkiin tilattiin puhelu, joka saattoi kestää 2 päivää, että se tuli. Siellä kun toimi sitten Pattajaan, niin ei ollut turha pyytää apua, kun sitä ei ollut mistään saatavilla. Et kaikki piti sitten keksiä, että miten nämä asiat hoidetaan. 60-70-luvuilla niin oppaat oli ulkoministeriö itse, että ne oli ne Suomen edustajat. Että jos jotain tapahtui kohteessa ja tarvittiin suomalaistulkkiin, ne haki jonkun aurinkomatkojen oppaan sinne. Mutta joskus jopa oppaankin on vietettävä vapaa-aikaa. Yhtenä iltana vietiin porukkaa lentokentälle ja haettiin myöskin lentokentältä myöskin uudet asiakkaat, vietiin ne hotelliin ja sitten tervetulleistilaisuus pidettiin ja muut kaikki näin. Ja Pirkko sanoi, että nyt hänen mieli tekisi kyllä lähteä tuonne ravintolaan, se on joku kantapaikka. Hän oli saanut lenkkimakkaraa ja sitten noita Fatsenin suklaata joltakin asiakkaalta suomalaiselta. Niin ne raahottiin siinä mukana, me oltiin virkavaatteessa. Mä sanoin eikä, että voi kauheita, nämä ruokakassit, nyt pitäisi lähteä niin kuin kotiin, että viemään jääkaappeihin, kun makkarat oli siellä. Ja mutta siis joskushan ihmisellä repsahtaa, meillä nyt repsahti. Sitten Pirkko sanoi mulle, että kuule,
Lähet sä mun kanssa sitten tänne Pusukiin? Kuka nyt ei Pusukia tunne ja tiedä, niin sehän on niin, että Pusukia soitetaan sitten siellä. Silloin saatiin heittää lautasia ja rikkoa niitä. Ja sitten niitä rikottiin ja tietysti ne maksetaan ne lautaset. Ja oli hirveän hauska, kun sai rikkoa ja olla kaikkea. Ja sitten tulee se vaihe, kun pitää mennä ehdottomasti tanssimaan kreikkalaisia tansseja. Ja ainakin minä niin tanssin pöydällä. Ja kun Pirkko oli just siellä tanssimassa ja laulamassa näin, silloin huomatteko, että hyvän aikaan tämä onkin aurinkomatka. Meidän asiakkaat, tää ryhmään tulee tänne. Meillä on iltaretki nyt, joku vetää tää iltaretkiä. Mutta meillä on yksi ainoa virhe, että meillä oli virkapuut vielä päällä, ettei ole käyty kotona ollenkaan välillä. Mä sanoin, että Pirkko on nyt nopeasti pois sitä pöydältä. Sieltä ai Pirkko siellä äkki, okei, terve, joo. Muisti meni molemmilta, ettei muistettu ollenkaan, että on tämmöinen iltaretki olemassa samana iltana. Joo, Pirkko oli hyvä tanssimaan. Oppailla menee lujaa ja myös alan kilpailu on kovaa. Keihäsen konkurssi vaikuttaa vielä 70-luvun lopullakin, kun vanhoista asiakkaista taistellaan edelleen. Matkajärjestäjien välillä kovaa kilpailua siitä, että kuka on kukin ja kuka saa markkinaosuutta. Oli seuraus, että hintakilpailu oli erittäin kovaa. Ja matkoja myytiin halvemmalla kuin niiden tuotantokustannukset. Lähes jokainen matkajärjestäjä. Ja matkajärjestäjän kannattavuus oli huono. Aurinkomatkoilla vaihdetaan toimitusjohtaja kuin sukkia. Et se oli semmoinen vähän sekamelska ja silloin oli 4 toimitusjohtajaa samana vuonna, että niitä vaihdeltiin ja sitten oli Finnairista Heinonen silloin joulukuun alussa. Perjantaista tiistaihin semmoisella varoitusaikana ajalla joulukuussa 78 niin siirryin viikonlopun ylin siirryin vanhasta tehtävästäni aurinkomatkoihin. Silloin tavallaan aurinkomatkojen se koko tuotantokoneisto, niin se lähdettiin rakentamaan uudelleen tämä koko tuotantoprosessi ja systeemi. Alaa, jossa suurin tappio syntyy täyttämättömistä lentokonepaikoista, vaivaa näihin aikoihin huono kannattavuus. Mutta sitten kun se kilpailu kiristyy, niin sitten loppuvaiheessa, ja nykyäänkin varmaan, se hinnoitellaan 97% täytöllä. Eikö niin? Et 100 paikasta pitää aina myydä 97, niin silloin se on break-evenissä. Ja jos siellä on 10 vähemmän, niin se on tosi paha. Vain 90% täyttöasteella kaikki koneet niin olisi konkurssissa. Aivan absoluutmente. Eli tämä on totista leikkiä. Sen takia se viimeinenkin paikka pitää myydä. Koko ajan seurataan sitä. Aamulla ensimmäiseksi ne, jotka on minä seurasin itse sitä varmaan 20 vuotta. Ihan joka aamu katson, mitä on mihin kohteeseen paikkoja ja maikkoja. Katson, mihin hintaan ne pojat sitä nyt yrittää räpeltä. Ja jos ei niin kuin, mitä tehkää jotain muuta. Ja se on ihan semmoista ihmistyötä. Ja se perustuu kokemukseen. Seurataan koko ajan kilpailijan, paljonko ne pudotti. Nyt katsot, okei, menkö vähän alle. Vai aurinkomatka on se, että aurinkomatkat saa vähän enemmän. Ihmiset oli valmiit maksamaan siitä suomalaisesta luotettavasta tuotteesta vähän enemmän. Joo, mutta se on semmoinen, missä ei voinut hetkeskään saanut nukahtaa. Kilpailun kiristyessä myös markkinointiin kiinnitetään erityishuomiota. Mainostoimisto silloin kun mä tulin, niin se vaihtui. Ja ne oli sitä mieltä, että tämä pitää niin kuin henkilöidä tämä aurinkomatka. Että tämä ei olisi hyvä, että se ei olisi niin kasvoton. No mä en mä koskaan ollut oikein semmoinen, että mä niin kuin välttämättä siitä, mutta mä nyt sanoin, katsotaan, voidaan nyt katsoa ja katsotaan mitä, mutta en lupaa kaikkea, mitä tulet tiedottaa. Kesämyyntiä vauhdittamaan keksitään oivallinen markkinointikeino sadepäiväkorvaus.
Tämä oli varmaan jonkun oikein kuuman, hienon kesän jälkeen, kun ihmiset sitten meni mieluummin mökeille, kun lähti etelään, niin keksittiin tämä sadepäiväkorvaustemppu. Jos kohteessa sataa 4 tuntia, se oli kesäkaudessa, se oli niin kuin Suomen kesäkaudesta kysymys. Jos siellä sataa 4 tuntia, niin saat 100 markkaa jokaisesta tunnista itsellesi. No, me ei annettu rahaa, meillä ei ole niin paljon rahaa, me painettiin oma aurinkoseteli sitä varten. Suomen Pankin setelipainossa, ettei kukaan vaan väärentäisi, niin painettiin 10 miljoonaa markan edestä seteleitä. Ja no, sitten mietin sitä, että tässä on kyllä oma riskinsä, vaikka tiedetään, että Välimerellä ei sada kyllä kesällä. Siellä ei sada, tämä on hyvin pieni riski. Ja sitten mä otin yhteyttä muutamaan vakuutusyhtiöön ja sanoin, että mä haluaisin vakuuttaa tämmöisiä, onhan teillä näitä tämmöisiä sadevakuutuksia täällä, että jos on joku Tivoli liirtyy, että sataa, niin. No sitten mä sain Sammolta neuvoteltua vakuutuksen siihen. Joo, mä olin silloin kun oli nämä sadepäiväkorvaukset, niin silloin mä olin Marmariksessa. Ja kun Marmarista me pidettiin takuun varmana, että siellä ei sada. Ei varmaan sada, eikä näin. Siinä oli se vaikeus vielä, että ihmiset, ne valvoi yöt, kun yöllä satoi herkemmin, ne valvoi yötä ja nyt se on niin, että täällä on sato viime yönä 4 tuntia, että nyt rahat tänne ja oppaat oli kauhuissa, kun nyt piti valvoa sitten myöskin yöt. Ja sen takia sehän tekikin ongelmia, että koska se Marmariskin on näin, että siinä saattaa olla 5 kilometriä väliä ensimmäisestä hotellista viimeiseen hotelli siellä rannassa, niin siinähän kerkii olla vaikka minkälaista ilmaa. Ja kun meitä oli 3 opasta ainoastaan siellä, niin ei me oltu kyttäämässä aina, että missä sataa ja missä ei sataa. Meillähän voi sanoa joku, että heillä satoi siellä, että meidän piti hotelleille aina soitella, että sataako teillä, kun se oli se tietty aikaväli. Mutta se kuitenkin sitten, varsinkin Riminissä satoi silloin jonkun verran. Me jouduttiin maksamaan noin 200 000 markkaa siitä silloin. Ja me maksettiin tietysti, annettiin. No se satainen oli semmoinen, että sillä voi ostaa maksaa retkiä ja sitten voi ostaa seuraavan osamaksuna ja tämmöistä. Ne sai sitä rahaa. Mutta sitten vakuutusyhtiö nosti sitä vakuutusmaksua. Me vielä tehtiin sen kerran ja sitten me ajateltiin, nyt tämä leikki on loppu ja lopetettiin. Ja saatiin siitä niinku semmoista mukavaa julkisuutta vähän. Se oli niinku julkisuuden hakua tähän. Lisää julkisuutta saadaan 80- ja 90-luvun taitteessa, kun Aurinkomatkat toteuttaa valtaisan videohankkeen. Aurinkomatkojen retkillä saa hyvän kuvan Gran Canarian saaresta. Ihanan lämmintä, koettaisitte edes! En minä. Se on niin märkääkin. Eikä kappalaa löydy mistään. Kuulkaa, ollaan tutkittu vasta Gran Canaria saari. Lanzaroten ja Teneriffan saari täytyy myös katsoa. Koska video oli silloin, suurta huutoa oli just tullut ja alkoi laitteet levitä koteihin, että pikkuhiljaa niin puolella kotitalouksista oli videolaitteet kotona. Niin tehtiin tämmöisiä kohteista pätkiä, missä esiteltiin noin yleisesti sen kohteen mahdollisuuksia ja ympäristöä ja millainen se on. Gizan pyramidialue sijaitsee vain 10 kilometriä Kairosta etelään. 4500 vuotta sitten rakennetut jättiläiset... Siellä oli Heikki Kinnunen ja Satu Silvo oli yhdessä tähtinä ja Aake Kalliala ja Pirkka-Pekka Petelius oli varsinkin hiihtokohteiden videoissa mukana. On mukavaa, mulla oli lumisokeus siinä aamusella, niin vissiin liian valkoiset lakanat, kun yöllä yllätti lumisokeus. Ihmiset osti niitä paljon, me myytiin niitä. Oliko se tyhjän kasentin hinta 45 markkaa, mulla on tämmöinen mielikuva. Se maksaa 16 kamelia. 16 kamelia. Ja jotkut niistä menestyi niin, että ne on varmaan vieläkin rikkomatta ne volyymiennätykset, kuinka paljon niitä myytiin, tämmöistä kaupallista videota. Että se oli kai maailmanennätys hetken. Mainosten takana on kuitenkin itse tuote ja sen lupaus hyvästä lomasta.
Se on niin kuin unelman kauppias kuitenkin, kun matkanjärjestäjä tekee, että se myy semmoista ei konkreettista asiaa. Se myy unelmaa hyvästä olotilasta, hyvässä seurassa, ehkä perheen kanssa ja lämpimässä ilmassa. Että se on sen niin kuin konkreettinen esittäminen ennen matkaa, niin se on aika vaikea tehtävä. Silloin kun se matkanjärjestäjä saa sen tietyn luotettavuuden ja ihmiset tietää, että kun olen ostanut, mä saan suunnilleen ainakin sen, mitä mä olen niin kuin siitä ollut valmis maksamaan. Ja lupauksen pitäminen on se, mikä on tärkeää ja se täytyy toteutua niin. Muuten sillä ei ole jatkuvuutta. Lupauksen pitäminen on kuitenkin kymmenien ihmisten työpanosten ja matkanjärjestäjän kokemuksen tulosta. Se ei ole vaan se, että on nyt onnellinen lento ja siellä on hotelli ja sitten ne on niin ostettuja paketoita ja myydään asiakkaalle, vaan siellä on niin hirvittävän iso prosessi taustalla. Kun matkanjärjestäjän ydin on tämä tuotanto, eli joka tuottaa, eli sopimusneuvottelijoita tai tuotepäälliköitä. Oli tietty osa henkilöstöstä, jotka kiersi tuolla pitkiä poikin katselemassa paikkoja ja arvioimassa niitä, etsimässä uusia kohteita. Ja sitten vuosittain aina käytiin joka kaudeksi tekemään uudet hotellisopimukset. Näissä sopimusneuvotteluissa pieni kansallinen matkanjärjestäjä on altavastaajana. Ja silloin, jos me ei voida dominoida markkinoita tai olla se kaikkein suurin ostaja, niin silloin me ei myöskään voida mennä tämmöisellä maailmanvalloittaja-asenteella, vaan silloin lähdetään oikeasti siitä, että se 320 000 asiakkaan volyymilla oleva matkanjärjestäjä ja se 20 huoneen hotelli neuvottelee kuitenkin tavallaan niin kuin tasaveroisessa asemassa. Molemmat tietää, että me ollaan liikesuhteessa riippuvaisia toisistaan. Se yksi hotelli ehkä aurinkomatkoilla ei ole elämän ja kuoleman kysymys, mutta me ymmärretään, että sille Plataniaksessa olevalle Jorgoksen hotellille me saatamme olla se, jolla se selviytyy seuraavaan kauteen. Niin kuin suomalaiset yleensä tekee, että se mitä sovitaan, se tehdään ja toteutetaan. Ei sanota, että tuodaan sinne 10 000 ihmistä ja sitten tuodaan vaan 3 000 ihmistä. Vaan jos sanotaan, että tuodaan 10 000, niin tuodaan 9 999. Eli se mitä on, ja sille ne antaa arvoa. Very, very pleased to work with the Finnish people. Very, very pleased indeed. Good companies, Finnish companies, they pay on time, which is very important at the moment. And how they run their business. This is a lesson to us, okay? And it's easy for us to work with. Me ollaan aina tehty suorat sopimukset hotellien kanssa, ei meidän paikallisen agentin kautta. Se on mukana, mutta rahaliikenne me hoidetaan hotellin kanssa suoraan ja maksetaan jämptisti kuin kello. Pohjoisen luterilaiset ollaan niitä EU:n parhaita laskunmaksajia, että maksetaan hyvin jämptisti ne, noin yleisestikin ottaen. Kun taas Välimeren maissa itsessään, niin 60 päivää on ihan normaali, että kun lasku on tullut, niin sitten ruvetaan miettimään, että joko tämä maksettaisiin. With the contracts with other companies, most of the time you have to sign them or in guarantee or they pay you 60-90 days after the client leaves. With Aurinkomatka, there is no problem. ...1990-luvulle tultaessa maailmanlaajuinen turismi on kasvanut 10 miljardien liiketoiminnaksi. Matkailun varjopuolet huolestuttavat sekä matkanjärjestäjiä että paikallisväestöä suurissa lomakohteissa. Matkailukehityksen historia voidaan kiteyttää oikeastaan niin kuin tämmöiseen ylioptimismin, ylirakentamisen, ylilyöntien ja virheiden sarjaan, joka eteni lännestä itään. Jos ajatellaan Espanjan aurinkorannikkoa, suomalaisille tuttuja paikkoja, Malaga, Marbella, Torremolinos, Fuengirola, Majorkaa, Kanarian saaria, niin 50-luvulta lähtien
tietynlaisen kehitysoptimismin ja hit and run -bisneksen takia, niin ne rakennettiin täyteen, ne rakennettiin sillä tavalla, että ei otettu ollenkaan huomioon sitä, että mikä oikeastaan se syy, minkä takia matkailijat tänne tulee. Eli loppujen lopuksi turismin kehitys tappoi itse sen syyn, minkä takia sinne alun perin mentiin. Eli ihanien rantojen, hyvän ruoan, rauhallisen ilmapiirin ja kaiken muun takia. Niistä tuli turistikettoja. Voi sanoa, että Kanarialla oli paikkoja, jotka oli kyllä niin roskaisia, epämiellyttäviä ympäristöjä, että ei kukaan oikeastaan halunnut tietyillä alueilla mennä. Las Palmas oli aivan rappiolla. Se infrastruktuuri oli sen näköistä, että ei haluttu tulla sinne. Niin tämä johti siihen, että matkustajat väheni. Well, the cities, it has down moment in the 80s because we did not the enough care of the city, but then we recognize that we have a very good city, that it's very important for the tourists, that we have to take care of it. Massaturismin ensimmäisissä kohteissa, kuten Majorkalla, ryhdytään pelastustoimiin. Siellähän alkoi aika voimakas tämmöinen niin kuin regeneroitumisprosessi, eli siellä räjäytettiin hotelleja maan tasalle, niitä maisemoitiin niitä alueita. Valitettavasti vaan niin tämmöinen bränditappio oli jo tapahtunut. Majorkasta tuli synonyymi tämmöiselle tyypilliselle etelän bilelomalle. Sinne ei heti saatukaan sitä NS parempaa turistia takaisin, joka maksaa enemmän niistä paikallisista palveluista. Nyt tuommoisen noin 15 vuoden määrätietoisen työn jälkeen Majorka on taas palannut maailman matkailukartalle laadukkaana kohteena. Myös Kanarian saarilla Las Palmasin kaupungin siistimisoperaatiot ovat tuottaneet tulosta. Tänä päivänä Las Palmas on aivan upea kaupunki. Sen ranta, tämä Las Canteras, on todennäköisesti parhaiten hoidettu koko Kanarian saarilla. We have to be Gran Canaria, but making the difference among others. Good weather, but more things to offer also. And that has made us to be more selected in the way of showing the destination, in the way of building, in the way of taking care of our island, because our island itself is our product. Kestävä kehityshän on matkailulle elinehto. Ilman sitä matkailulla ei ole minkäänlaista tulevaisuutta. Kun ollaan täysin riippuvaisia ympäristön tilasta ja ollaan täysin riippuvaisia kulttuuri- ja yhteiskunnan tilasta, koska nehän on oikeastaan sitä, mitä matkailubisneksessä paketoidaan ja myydään asiakkaille. Jos nämä raaka-aineet tuhoutuu tai pilaantuu, niin silloin meillä ei ole enää mitään paikkaa, mihin viedä ihmisiä. Matkailualan kestävän kehityksen haasteet tänä päivänä ovat paitsi ympäristökuormituksen minimointi, myös paikallisväestön ja matkailukohteiden talouden pitkäjänteinen hyvinvointi. All-inclusive matkailu ja konseptihotellit ovat erityisesti keski-eurooppalaisten matkailijoiden suosiossa. Enenevässä määrin ihmiset matkustaa jonkinlaisissa kulttuurisissa kapseleissa, että he jatkaa ihan samaa elämäntyyliä, elämäntapaa, ruokailutottumuksia, urheilutottumuksia kuin kotonakin. Se on pelottavaa, koska nimenomaan ne uniikit, paikalliset, erilaiset, siinähän se matkailun hienous pitäisi olla myöskin tulevaisuudessa. All inclusive hotellilomaan, kun sä varaat. Sä maksat kaikesta etukäteen ja idea on, että sä pysyt sillä alueella. Se on matkailun muoto, jossa monopolisoidaan palvelut. Se tarkoittaa sitä, että se rahavirta on kontrolloitu. Se on ehkä liiketaloudellisesti järkevää lyhyellä tähtäimellä, mutta se tappaa kaiken yrittäjyyden sieltä matkakohteesta. Ajatellaan all inclusive, mistä se on alkanut. Se on alkanut pääosin Karibian saarten alueelta, jossa on rakennettu resortteja alueille, jossa ei ole mitään infrastruktuuria, ei ravintoloita eikä muuta. Hyvä puoli siinä on se, että jos se resortti rakennetaan kunnolla, niin kaikki esimerkiksi ympäristövaikutukset pystytään ottamaan huomioon siinä, jolloin se voi olla ekologisesti ihan järkevä ratkaisu. Silloin kun all inclusive tuodaan ympäristöön, jossa jo on turismia paljon, sanotaan jollekin Kreikan saarelle, jossa on monta kymmentä vuotta kehittynyt se ravintolat ja kaikki kaupat ja kaikki muut, niin silloin kyllä paikallisesti asettaa aikamoisia haasteita, että jos ihmiset
tai iso joukko ihmisistä esimerkiksi syökin hotelleissa, mitä käy sille ravintolakulttuurille ja muulle. Suomalaisena itsenäisenä matkajärjestäjänä pystytään pitämään todella iso määrä pieniä perhehotelleja, varsinkin jossain Kreikan saarilla, niin valtaosa majoituksista on pieniä perhehotelleja. Tekemällä niitä valintoja, että valitsemalla niitä paikallisia pieniä hotelleja edistää heidän pärjäämistään ja se mahdollistaa myöskin tämmöisen niin kuin valtavan lajitelman erilaisia majoitusvaihtoehtoja tulevaisuudessakin. Että kyllä kuluttaja tämänkin asian oikeasti päättää. Eli matkajärjestäjä tarjoaa sitä, mihin sitä kysyntää on. Matkanjärjestäjä, joka vie Kreikkaan paljon matkailijoita, niin lennetään pisteestä A pisteeseen B kone täynnä, eli maksimitehokkuus. Sen jälkeen, kun päästään kohteeseen, bussit vie asiakkaat pieniin ja keskisuuriin paikallisomisteisiin hotelleihin. Heti siinä tulee ensimmäinen tulonsiirto paikallistasolle. Monet näistä on huoneistohotelleja, joka tarkoittaa sitä, että kun se perhe sitten nälkäisenä herää aamulla, niin pitää jostain saada aamupalaa. Sitten lähdetään rannalle. Siellä ostetaan taas yksityiseltä palveluntarjolta rantatuoli tai jotain muuta. Sitten tulee lounasaika. On pakko mennä tavernaan, koska huoneistohotellissa mitään tarjolla. Sitten illalla taas alkaa tulla nälkä. No sitten onkin aperitiiviaika, mennään Uuseriaan pienelle paukulle. Se on paikallisomisteinen. Taas käytetään rahaa paikallistalouteen. Sen jälkeen mennään tavernaan syömään illallista. Eli koko päivän se perhe pumppaa paikallistalouteen rahaa. Se on mun mielestä erittäin kestävä tapa tehdä valmismatkoja. Monessakin mielessä kulttuurisesti ja sosiaalisesti olisi paljon kestävämpää se, että ihmiset menis just sinne lomalle etenkin, missä on muitakin turisteja ja mahdollisuuksien mukaan tietysti hotelleihin, jotka on vaikka perheyrityksiä tai paikallisten omistamia. Että jäisi sitten ne matkailutulot sitten heille, jotka antavat sen omat maansa ja maisemansa sitten vierailijoille iloksi ja virkistykseksi. Suomalaiset lomamatkailijat ovat monesti osoittaneet solidaarisuuttaan matkustamalla kohteisiin, joissa apu on tarpeen. Ja Suomessahan näkyy hyvin voimakkaasti tsunamin jälkeen, että tämmöinen tietynlainen solidaarisuusliike matkailussa oli hyvin voimakas, että kun helmikuussa tämän tsunamin jälkeen, helmikuussa lähti ensimmäinen tilauslento Phukettiin, niin se oli täynnä. Ja seuraava talvisesonki oli kaikkien aikojen paras sesonki. Eli vaikka maa oli vasta toipumassa tsunamin seurauksista, niin suomalaiset äänestivät rahoillaan ja menivät sinne käyttämään paikallisia palveluita ja niin edespäin. Ja se oli se boosti, niin se tavallinen phukettilainen tai kaulakkilainen siellä näkee, että tämä talous rupeaa taas pyörimään, tulee taskun pohjalle vähän. Ja se on se kaikkein voimakkain tapa, jolla niin kuin tavallinen ihminen pystyy auttamaan tällaisessa tilanteessa jotain kohdetta pääsemään jaloille. En suinkaan väitä, että matkailu on niin kuin paras mahdollinen kehitysavun keino, mutta se on yksi tehokkaimmista tulonsiirtokeinoista rikkaista maista köyhille maille. Matkailuala on 50 vuoden aikana kehittynyt yhdeksi maailman suurimmaksi elinkeinoksi. Miljoonien ihmisten elanto on lomamatkailijoiden varassa. Alan suurimpia murroksia on ollut 2000-luvun digitaalinen vallankumous. Niin kuin maailma on muuttunut niin paljon, että enää tekemällä sitä samaa, vaikka se tehtäisiin kuin hyvin, se ei ihan riitä, vaan että täytyy vähän muuttaa sitä näkökulmaa. Asiakkaille on tullut uusi tapa ostaa ja sitä kautta sulla on tullut myös kilpailijoita suomalaiselle matkailumarkkinalle, jotka ei ole välttämättä täällä Suomen markkinoilla. Niillä ei ole välttämättä toimistoja eikä henkilökuntaa Suomessa. Uusien niin kutsuttujen nettimatkatoimistojen maihin nousu on perustavanlaatuisesti muuttanut alan painopisteitä lyhyessä ajassa. Matkanjärjestäjän on oltava tänä päivänä paitsi matkan tuottaja, myös digitaalisten palveluiden kehittäjä ja ylläpitäjä. Koko toimiala järjestäytyy uudelleen, kun suuret toimijat yhdistyvät ja myyvät liiketoimintansa kansainvälisille ketjuille.
markkina 1, 2 ja 3 kaikissa muissa Pohjoismaissa, paitsi Suomessa, niin on joku yhtiö, joka kuuluu näihin ylikansallisiin isoihin matkajärjestäjäjätteihin. Suomi on vähän poikkeus. Aurinkomatkat on markkinajohtaja ja me ollaan suomalaisessa omistuksessa ainoa näistä isoista matkajärjestäjistä. Verkkokauppa on alkanut esimerkiksi meillä vuonna 2001. Muistan silloin viikkoja, kun myytiin muutamia kymmeniä matkoja viikossa ja hurrattiin, että se on kasvanut niin paljon. Ja nykyisin niin myydään melkein 200 000 matkaa vuodessa verkkokaupan kautta ja se on ehdottomasti suurin myyntikanava, joten aika isosta muutoksesta on kysymys. Suomalaiset käyttää näitä tietokanavia ja lähteitä hyvin tehokkaasti ristiin. Eli se, mikä saattaa lähteä printtilomaoppaasta, siihen väliin voi tulla haku, joka tehdään älypuhelimella. Se voi päätyä pidempään seikkailuun aurinkomatkojen verkkosivuilla. Ja sitten se voi päätyä ostoon meidän toimistosta, Kivijalka-toimistosta. Eli ne ei ole mitenkään niin kuin toisiaan poissulkevia, vaan nämä on ehdottomasti toisiaan täydentäviä. Silloin kun tämä verkkokauppa oikeasti lähti kasvamaan, niin olisi ollut helppo ajatella, että tehdään verkosta vain itsepalvelukanava. Mutta nyt ollaan kyllä näkemässä se, että osa asiakkaista tulee vähän takaisinpäin. Et ei pelkästään koeta itseisarvona sitä, että minäpä tein tämän itse. En tarvinnut matkatoimistoa tai matkajärjestäjää. Ne matkajärjestäjät, jotka pystyy yhdistämään huippuhyvät digitaaliset palvelut ja sen henkilökohtaisen palvelun, niin ne pärjää. Joskus niin kun siellä netissä, että kaikki ei onnistukaan niin kuin haluaa, niin me pystytään sitten hyvin useasti aattamaan ja muuttamaan ja korjailemaan ja annetaan lisää tietoa ja niin minä yritän niin kuin kertoa omia kokemuksia ja sitten kuunnella, että minkä tyyppisen ihmisen kanssa minä olen nyt tässä puhelimessa asioimassa. Ja tietenkään ei saa ikinä luvata liikaa, että ei saa liioitella ikinä eikä kehua liian paljon, että kanssa täytyy olla tosi rehellinen. Aurinkomatkat on osa Finnair-konsernia. Matkailualan rakennemuutoksen myötä konsernissa tehdään suuria järjestelyjä, kun Arean ja Suomen matkatoimiston vapaa-ajan toiminnot keskitetään aurinkomatkoille. Tämä mahdollistaa aurinkomatkoille aivan uudenlaisen tarjonnan. Samaan aikaan myös valmismatkalainsäädännön piiriin tulevat hotelli- ja lentopaketit. Laki muuttui ja myös iso osa niistä dynaamisesti verkossa tehtävistä paketeista, jossa sä ostat lennon tuolta ja hotellin täältä ja sit sulla on yksi hinta, niin ne on valmismatkalain alaisia, jolloin sulla on se sama turva silloin, kun sä oot ostanut sen semmoiselta toimijalta, joka toimii valmismatkalain mukaisesti. Koska me ajatellaan kaikki optimistisesti, että eihän lomalla nyt mitään satu. Eikä tarvitse sattuakaan mitään kauhean vakavaa. Tuhkapilvi kyllä osoitti sen, että äkkinäinen tapahtuma voi vaikuttaa satojen tuhansien tai jopa miljoonien ihmisten matkustukseen ja sitä kautta työhön, perhe-elämään, kaikkeen aika dramaattisesti. Valmismatkajärjestäjällä on huolenpitovelvollisuus ja avustamisvelvollisuus, joka voi näyttäytyä sitten monenlaisilla tavoilla. Matkajärjestäjillä on kuluttajavirastolle annettu vakuudet, jotka on niin isot, että ne kattaa kaikki ne kulut, tuoda kaikki asiakkaat kotiin ja maksaa niiden hotellilaskut siellä. Kyllä ne suomalaiset oppaat, vaikka ne ei ole siellä tyrkyllä, sä voit viettää sitä lomaa omatoimisesti ja sä voit vaan käyttää hyväkseen ne kuljetukset ja majoitukset. Mutta silloin kun jotain isompaa tapahtuu, niin se, että sulla on siellä joku, joka jo pelkästään puhuu suomea ja tietää, miten sä oot sinne tullut ja miten sun pitäisi päästä sieltä pois. Tai mihin tahoihin ottaa yhteyttä, miten vakuutusyhtiöihin otetaan yhteyttä. Niin on sillä tällaisessa ongelmatilanteessa niin tosi iso merkitys. 50 vuotta sitten suomalaiset aloittivat laajamittaisen lomamatkailun. Tänä päivänä ehkä suurin haaste lienee antautuminen itse lomalle.
Jos ennen vanhaan se lomamatka liittyi selkeästi vapaa-aikaan, että nyt pantiin työt pois paussille ja lähdettiin lomalle, niin eihän nykyään enää varsinkaan keskiluokalla ja tällä tietotyöläisillä, jota alkaa enenevässä määrin olla suomalaisissa, niin eihän meillä ole mitään eroa työn ja vapaa-ajan välillä, vaan me ollaan koko ajan töissä ja kännykkä ja läppäri ja työt mielessä. Jos kuitenkin lomalle onnistuu irtautumaan, ovat lomalta haetut kokemukset pohjimmiltaan edelleen samoja asioita kuin aina ennenkin. Mitä siinä saa? Ihmiset saa hyvinvointia, perheet on yhdessä ja nauttii olosta, kokee uusia kulttuureja ja saa virikkeitä siitä. Että kyllä minun mielestäni se on kaikki ollut kuitenkin plussalla.